hienon näköisesti, että jälleen tulee. Ja näin sieltä sitten hevosen kengän jälkeen päästään taas samaan mautiin. Kummalla tuomarissa on Alfa siitä kolmannen klippingpointti ohi. Ja sitten kohti neljättä klippingpointtia. Ja Hinkka tulee ainakin suorituksen loppuun asti. Seppaa 1000 newtonia vääntöä. Ei ainakaan voimasta eikä vääntöstä kiinni. Ja kyllä se sitten tuossa ajaessa jo huomaa, että sitä jo voimaa ja vääntöä siellä tuntuu olevan ihan riittäviin. Kun pannaan kaasua, niin kyllä tupitaan, on se helppoa. On vakuuttavan näköistä jälkeen hallitsevalta Suomen mestarilta. Ja näin viimeinen clipping pointti ja sieltä sitten... Joo. Hyvin paukkuu Lekkossa. Hienon näköisesti jälleen Marko tulee. Markolla on selkeästi sellainen hallittu tyyli antaa auton viedä ja ei sellainen väkisin vääntämisen näköinen meininki ja hyvä vauhti Markolla ja sieltä suorituksen loppuun ja ensimmäisellä rundilla 71,5 pistettä katsomaan perässä. No siellä on helppo. Ilmeisesti Hielsan puolella, jos oikein on tuossa ensimmäisen klippingpointin jälkeen olevalla alueella ja nyt näyttää Pöytälaakso kyllä uudelle SF-kilpailijalle vähän mallia, että näin menee kokeneempi kaveri edellä ja nyt sitten pisteitä, mutta kuten huomaa. Tuleepa leveällä linjalla yksi ensimmäisen mutkan, nyt on kivi ehkä pikkasen kerännyt kaulaa. Katsotaan nyt hevosen kengän jälkeen miltä se näyttää siinä vaiheessa. Klassisen näköistä, mutta en tiedä. Ei lähdetä arvailemaan tuomarista paremmassa kuvakulmassa ja sieltä. Aika lähellä on toi Hinkka! Toisaalta ei se yllätyksenä tullut, että haakaa noin lähelle paria, jos se mennään, mutta niin se idea onkin, että paria, jos se pitää mennä lähellä vastustajaa. Nyt Henkalla pikkasen sieltä liikaa ehkä ahnehtimista ja saattaa olla, että tuomarista tuosta rosottaa, mutta katsotaan mitä. Ja nyt tulee vadi kyllä niin pitkälle, että riittää ja piisaa ja Hekblomkin meinaa seurata samaa vauhtia, mutta ei mene ihan niin pitkälle. Eiköhän taas selvä homma. Katsotaan 12. Hienon näköinen veto. Jos oikein tuolta savun keskeltä pystyy näkemään, mutta nyt Veikkasella jotain ongelmia viimeisessä mutkassa ja Yliknuuttila karkaa. Ei näköjään. Ei just tällä kertaa. Joka nostaa niin pelkää ja se on merkki heikkoudesta, jota rupeaa varmistelemaan. Ja ei sitä ei kyllä kummallakaan ole ja hienon näköisesti tulee Pöytälaakso hirveällä kulmalla sen kolmannen klippingpointin ohi ja 2 valkoista savukonetta tuottaa kyllä semmoset. Tässäkin vaiheessa vielä molemmat parit yhtä aikaa. Et on siellä ruupajassa hallista. Hienosti tullaan ensimmäiseen mutkaan. Tuossa ennen toiseen mutkaan tulemista, mitä tuomarista on siitä mieltä, mutta Sveikäläinen silmiin siinä näkyy selkeä virhe, mutta kyllä on kamean näköistä ajoa täältä pari valjakoutta. Aivan kylki kyljessä ja vastaavanlaista linjaa menee molemmat ja hieno sammu saattelemana
suorituksen suorittamista tulee. Hienon näköistä ainakin alussa. Ylikottilasta on viime ennen toista mukaan. Ja sieltä sitten hevosen kenkään. Ja Yli-Knuuttila kerää lisää kaulaa. On setopito ilmeisesti Yli-Knuuttilan puolella. Ja kyllä nyt vahvasti näyttää siltä, että Tuomas Yli-Knuuttila tämä vedon vie, mutta saa. Juha Pöytälaakso edellä laittelu 1, laittelu 11, Henri Haapaa seuraa. Ja lähellä seuraa. Pelari edellä, Toyota perässä. Pohjanmaan taistelua tässäkin parissa. Seinäjoki vastaa Vaasa. Ja hienon näköistä ajoa kyllä molemmilta. Ja aivan suorituksen loppuun asti mennään tasaisen näköisesti. Ja no eipä tää ainakaan itsestäänselvyys ole miten pisteet menee. Ja tässä vaiheessa oi! Hienosti ja kova tulee. Oho! Ja Juha Pöytälaakso pistää siihen semmosen edellä, Yli-Knuuttila seuraa. Oi. Ei kai tässä mitään, turha tässä on selitellä. Katsotaan. Sanotaan näin, että ei oo ihan väärät kaksi jätkää finaalissa. Toissa kauden mestari Kosunen seuraa. Hyvin erikaltainen lähestyminen ensimmäiseen mutkaan, mutta hyvin samankaltainen lopputulema. Siinä Kosunen aika pintamatkaa tulee suoraan ensimmäisen mutkan jälkeen ja sieltä sitten Sinkanen vasemmalle tuomaristo altaa. Yli-Knuuttila kerää edellä kaulaa. Ja sieltä viimeisessä mutkassa aika kohtuullisia savukoneita nämä kaksi. Jos on Skydillakin tunnettu vuosikausia maan kovimpana savukoneena, niin kyllä nyt on Yli-Knuuttilan 200 Nissani niin aika kovan luokan kilpailija.